Nyt ollaankin päästy tähän vaiheeseen, että mä kerkeisin vielä nämä laudat vaikka uusimaan ja pohjamaalaamaankin ennen kuin se rupeaa tosiaan sateilemaan. Että kello on nyt 8:30 ja 12 aikaa lupailtiin sitä sadetta. Tuleekin sopivasti tuohon pesuyhteyteen sillä tavalla, että se sitten vähän auttaa meitä tuossa huuhteluhommassa. Ja nyt aloitellaan ensimmäisenä. Mä erottelen täältä vanhat laudat pois. Tähän nyt mä kasaan tämmösen matkaversion sirkkelipöydästä, että heitän muutaman riman tohon ja ruuvaan sirkkelin siihen kiinni, niin mä saan suoraan pätkittyä ja heiteltyä kärryyn sitten tuon puuroskan, mikä tässä tulee. Mittanauhaa mä en tarvii, kun mulla on nämä vanhat laudat pysynyt ehjänä. Mä laitan ne vaan tähän uuden päälle ja siinä mulla näkyykin suoraan jiiri, mihinkä mä piirrän ja sitä myöten mä leikkaan sen sitten. Ja sitten näyttää olevan vielä täällä laudan pohjassa tämmönen jiiri kanssa, että se valuttaa vettä hyvin pois, niin tehdään samanlainen totta kai tähän uuteen myös. Samalla tyylillä katsotaan tossa ja piirretään ja sit vaan leikataan. No nyt onkin leikkausoperaatio suoritettu ja sirkkeli joutaa pois. Tilalle tulee leikatut laudat samojen rimojen päälle, missä mä käytin sirkkeliä. Tää toimii monipuolisena monitoimipöytänä.